Morjesta, morjesta! Hei, tuli Inkan kanssa tuossa hetki sitten pamautettua tuolta suoratoistopalvelusta Rakutenista verkkokalvoille semmonen elokuva kuin Hytti numero 6. Ja kyseessähän on siis suomalainen elokuva, joka on siis yhteistyössä tehty venäläisten kanssa. Ja ajateltiin, että tästähän voisi tehdä, kuulkaas, hyvän jakson tälle kanavalle. Noni, käsittelyssä tosiaan siis Hytti numero 6, ja tää taitaa muuten olla ensimmäinen suomalainen elokuva, mitä me tällä kanavalla käsitellään, ja tästä heräskin samalla, ennen kuin tosiaan hypätään tähän itse elokuvaan, niin semmonen ajatus, että pitäisköhän näitä suomalaisia elokuvia käsitellä enemmänkin tällä kanavalla, mitä mieltä saatinka? No minun mielestäni YouTubessa ei ole ukrainalaisia, jotka käsittelevät suomalaisia elokuvia. Voi olla hassu kokemus kyllä. Meillähän on siis Inkan Jallot olemassa, niin olisikohan tämä sitten joku Inkan suomalaiset? Joku muu vastaava, en tiedä. Katsotaan. No se selviää. Tämä nyt on tavallaan sitten ensimmäinen jakso, eli voidaanko puhua pilottijaksosta tähän mahdolliseen uuteen sarjaan. Ja kertokaa te hyvät ihmiset omat mielipiteenne, että onko tämmöinen hyvä idea. Haluatteko te nähdä, että me käsiteltäisiin suomalaisia elokuvia enemmän tällä kanavalla. Ja nyt sitten päästään itse asiaan, eli meillähän on täällä jotain muutakin kuin perinteinen elokuvapöydällä, eli aloitatko sä, Inka, vaikka selostaa, että mikä tää on? Joo, eli kaikki alkoi siitä, että opiskelen Tampereen yliopistossa ja minulla on siellä kurssi suomen kieli ja kulttuuri, ja yhtenä tehtävänä siellä oli lukea Finlandia-palkinnolla palkittu kirja. Ja mä en tietänyt tästä mitään, mä oon avannut ihan Wikipedialta sivun ja luin kaikki kirjat, jotka siellä olivat listattuna. Ja mä huomasin, että siellä on Rosa Liksom, Hytti numero 6. Nimi Rosa Liksom ei kertonut minulle mitään, Hytti numero 6 myös ei kertonut minulle mitään. Mutta mä päätin, että ilmeisesti tää on joku kirja matkustamisesta ja mä tykkään itse matkustamisesta ja päätin, että tää voisi olla hyvä aihe. Ja olen tosi paljon tykännyt tästä kirjasta ja itse asiassa olen lukenut sen ihan kahden päivän aikana. Olin ihan vauhdissa, koska se oli tosi kiinnostava kirja. Ja se tosi paljon muistutti minua Jack Kerouakin On the Road-kirja, josta on myös elokuva. Ehkä joo, joskus puhumme siitä, se on hyvä elokuva. On todellakin. Täällä se päähahmo matkustaa Moskovasta Mongolian asti. Eli tosi pitkä matka junassa, yli viikon ainakin kestävä. Joo. Ja kirja kertoo maisemista, ihmisistä, niin kuin elämästä. Ja sitten kun mä huomasin, että tästä kirjasta on myös tehty niin kuin joku elokuva, mä päätin, että apua ehdottomasti pitää etsiä, mistä voi katsoa tätä elokuvaa, ja otin mukaan tähän matkan Henriin myös. Joo, mä jouduin tosiaan sitten tapitteleen tuossa tota ruutua kanssa semmoisen reilun 1,5 tuntia, kun katsottiin Rakutenin suoratoista palvelusta tosiaan tämä Hytti numero 6, joka on siis 21 vuonna valmistunut elokuva, ja Juho Kuosmanen on sitten tässä se ohjaaja ja ollut myös yksi käsikirjoittaja. Tämähän pohjaa löyhästi, tai tämähän on siis tavallaan inspiraation saanut tuosta Rosa Liksomin kirjasta. Joo, ja mä voin sanoa, että se on oikeasti pelkä inspiraatio. Mä en tietänyt tästä etukäteen ja mä oikeasti odotin ihan elokuva tästä kirjasta, mutta no, valitettavasti se oli vaan inspiroitu, vaikka nimi on ihan sama. Joo, ja tässä elokuvassa tosiaan on pääosassa Seidi Haarla ja Jura Borisov. Ja tämähän tavallaan seuraa tämä elokuva tämän Seidin esittämän Lauran matkaa, kun se lähtee Moskovasta kohti sitten tuonne, mihinkä se lähti? Murmanski. Murmanskia, joo. Ja matkahan tapahtuu siis junalla ja kyseessä on varmaan muutama päivä, mikä siinä tosiaan kestää matka sinne. Ja täällä junassahan sitten tämä Laura tapaa tämän Johan. Ja siinä alkaakin sitten tämä varsinainen seikkailu, missä nämä kaksi henkilöä käy sanallista keskustelua. Ehkä siinä on inasen vähän semmoista kinaa toistensa kanssa. Sitten siinä syntyy myös pientä ystävyyttäkin tavallaan ja niin edespäin. Et me seurataan siis aika lailla se koko elokuva juurikin sitä heidän kahden henkilön. Eli onhan tässä muitakin pyöriä aina välillä käysiä hyrräilemässä ruudussa, mutta nämä on ne juuri ne henkilöt, ketä me seurataan aika tiiviisti koko tämän elokuvan ajan. Eli koko elokuvan periaatteessa siitä, että minkälainen maailman katsomus on suomalaisilla ja venäläisillä ja mitä tapahtuu, kun he ovat samassa pikkuhytissä pitkä aika. Ja minulle se on tosi kiinnostava aihe, koska asun Suomessa, mutta myös
olen ukrainalainen ja kasvanut venäjää puhuvalla alueella, eli jonkin verran minulla on myös tätä venäläistä ymmärtämistä myös, ja minulle vähän niin kuin sivukatsojana se oli tosi kiinnostava nähdä tätä vähän niin kuin kemiaa, koska mä ymmärsin molempia. Joo. Mutta mitä mieltä sä olit tästä? Joo, siis tämä Laurahan on hyvinkin perinteinen suomalainen. No, seikkailun haluinen, haluaa nähdä maailmaa, haluaa kokea asioita, ei ole kauhean supliikki ihminen, haluaa tietenkin olla omissa oloissaan ja muuta. Ja sitten tämä Juran esittämä venäläinen kaveri taas on juuri semmoinen vanhan liiton, no voisiko sanoa, että vähän semmoinen juntahtava kaveri, joka on kaavoihin kangistunut. Ja juuri tämä, että kun se halusi nähdä tämä Laura, mitä se meni katsoon sinne? Murmanski. Se meni katsomaan niitä petroglyfejä, eli muinaispiirustuksia. Joo, niin kuin taiteita katsoa, niin heti tämä Jura oli vähän sellainen, että miksi? Että mitä varten? Että mitä sä hyödyt niistä? Että ei ole niin kuin mitään järkeä. Jura on menossa töihin, että hän on niin kuin kunnon venäläinen, että hän menee tekemään rahaa kaivoksille sinne Murmanskiin. Ja siis kaksi täysin erilaista ihmistä. Se oli hauskaa seurattavaa ja se mielestäni, mikä tästä teki hauskaa, on se, että me katsojina oltiin yksi hahmo siis sen kameran takia. Et mä kiinnitin heti niin kuin ihan alusta saakka huomioon siihen, että kuinka kameramies on ollut siinä mukana niin kuin yhtenä hahmona. Eli kamera ei ole semmoinen niin kuin perinteinen sillä, että kuvataan laajaa autosta jostain, kameraa hienosti aseteltu johonkin kuvakulmiin ja haettu kaikkea, vaan kamera on koko ajan tavallaan kuin yhdet silmäparit. Ja eikä siis ihme, että tämä kuvaaja J.P. Passi, sehän palkittiin, oliko se jollain filmifestarilla, niin parhaasta kuvauksesta. En todellakaan ihmettele, että minkä takia, koska tämä oli yksi parhaiten kuvatuista elokuvista, mitä on pitkään aikaan nähnyt. Ja siitä yksi, vielä kun kuvauksesta puhutaan, niin yksi pikku lisäpropsi tähän vielä pitää heittää, että tämähän on siis kuvattu filmille. No tästä mä kuitenkin haluan lisätä, että kirjassa on myös sama tämä näkökulma, eli kirjassa me myös näemme kaikki sivulta, kuten me olemme myös mukana tässä hytissä, eli tämä on periaatteessa tämä Rosa Lyksamin ajatus itse asiassa, miten hän halusi näyttää ja avata tätä tarinaa. Joo, itse en ole tosiaan lukenut kirjaa, niin osaan puhua vaan elokuvasta. Ja mielestäni tässä oli hauska juuri se, että nämä hahmot on hyvin sympaattisia, kun ne on kovin erilaisia, mutta kuitenkin niistä välittää. Alussa tosiaan vähän tuntui, että tämä Joha, venäläinen kaveri, että se on liian ärsyttävää, semmoinen, että ei vitsi, että mikä idiootti tämä tyyppi on. Mutta sitten tavallaan oppi tunteen sitä ja oppi ymmärtämään sitä, että minkä takia se toimii tällä ja minkä takia se on vähän semmoinen junttimainen. Sitten samalla se oli semmoinen, että vaikka se on hyvä kovis siinä, niin kuin, että minä olen mies, minä vedän tässä röökiä tässä ja minä teen mitä mä haluan, että kenellään mulla ei ole siihen mitään sanottavaa. Mutta sitten samalla se oli kuitenkin, että hei, että me ollaan tunnettu vasta hetki, mutta mä haluan auttaa sua, tuun mukaan, mulla on hyvä majapaikka. Ja siis kaikkia tämmöisiä. Niin sitten huomasi, että siellä on jotain positiivista, hyvin semmoinen herttainen sydän, sanotaanko näin, tällä kaverilla. Siis joo, täällä on juuri hauska se juttu, että suomalainen nainen osaa pitää omia rajoja tosi tiukasti, kuten kaikki suomalaiset mun mielestäni. Mm. Mutta tämä venäläinen, se menee niin yli niitä henkilökohtaisia rajoja, häntä ei kiinnosta. Joo. Ja tämä on juuri niin kuin semmoinen esimerkki, miten suomalaista on vaikea lähestyä, mutta samalla tämmöinen vähän tyhmyydellä tämä venäläinen onnistui aika hyvin lopuksi. Joo, sitten on hauska nähdä kuitenkin, kuinka se rupeaa murtuun se sen semmoinen niin kuin suojamuuri sillä Lauralla, että sitten se huomaakin, että ehkä tämä on ihan ok tyyppi, että ei mun tarvi olla niin suojelevainen tai täällä muurin takana piilossa, että ehkä mä voin vähän jopa hymyillä, ehkä mä voin jopa vähän keskustellakin tämän kaverin kanssa. Ja tällä tavalla me tosiaan mennään siis sieltä Moskovasta sinne Murmanskiin saakka ja katsotaan, kuinka näiden kahden henkilön välinen kemia kehittyy, mitä tapahtuu. Ja jännästi se nappaa kyllä otteen, ainakin meikäläistä otti otteen aika nopeastikin siinä alussa. Että koko aika vaan toljotti sitä ruutua ja katsoi, että mitä tapahtuu, mihin tämä kehittyy. Että tuleeko näistä ystäviä, tuleeko näistä rakastavaisia, tuleeko näistä vihamiehiä, kaikki oli mahdollista. Ja se oli mielenkiintoinen trippi, josta jäi tosi positiivinen fiilis, mutta ymmärsin, että tällainen ei ehkä ollut ihan tässä kirjassa. Ei ollut yhtään, ja tämä on niin kuin samalla yhdellä puolella se on hyvä elokuva minulle, koska se on, siis se on hyvä elokuva elokuvana, mutta koska minulla oli se jatkuva vertailu mun omassa päässä ja kirja oli niin hyvä, että valitettavasti
täällä niin kuin tämä elokuva ei niin hyvin onnistunut minulle. Mutta joo, jos mä katsoisin tätä elokuvaa ilman kirjaa, se olisi ihan täydellinen elokuva. Joo, koska siis tämähän on tämä klassinen tapaus, että luet kirjan ja tykkäät kirjasta ja katsot elokuvan, niin ei välttämättä ollutkaan ihan niin hyvä. Sitten kun ne osaa ottaa ihan omina juttuinaan, niin ehkä siihen suhtautuukin eri tavalla. Joo, mä olen samaa mieltä. Ja täällä on juuri ehkä isoin ero on näissä semmoinen, että kirjassa tämä suomalainen nainen ensinnäkin tavannut vanhempaa miestä, joka oli oikeasti huono ihminen. Kyllä lopussa samoja juttuja olivat, että heistä tuli kavereita, mutta kuitenkin Venäjä ja venäläiset ovat näytetty tosi negatiivisessa valossa. No, sanotaan realistisessa valossa. Okei, olen ukrainalainen, minulla on oikeus puhua noin, mutta kirja enemmän keskittyy naisen ajatuksiin ja siihen, miten hän näkee Venäjää maana. Ja ei pelkästään niin kuin poliittiset asiat, koska siellä on ne myös, mutta myös luonto. Siellä on tosi pitkiä matkoja, pitkiä pysähdyksiä. Se käy jokaisessa kaupungissa katsomassa jotain. Ja se huomaa, kuinka likaiset kaupungit ovat, ei niin kuin roskan takia, mutta juuri teollisuuden takia, ihmisten niin kuin käyttäytymisen takia. Se varmasti sanoisi sama ihan mistä vaan kaupungista, ei se niin kuin pelkästään Venäjä. Ja se näkee, kuinka ihmiset ovat tuoneet tätä luontoa, kuinka rumia kaupunkeja ovat sen takia. Ja sitten kun juna menee pois tai ohi sitä jotain kaupunkia, sitten kuinka hienoja metsiä siellä Siberiassa, kuinka hienoja järviä, Baikaljärviä ja kaikki muut. Että hän käy myös erilaisissa paikoissa, missä asuu pienet kansat, ei venäläiset, jossain jurtoissa, tuommoisissa niin kuin teltatyylisissä taloissa. Joo. Ja niin kuin tämä kirja minun mielestäni näytti tosi hyvin tätä suomalaisuutta, kuinka suomalaisille on tärkeä luonto ja kuinka suomalainen huomaa siitä. Mutta valitettavasti elokuvassa tätä melkein ei ollut. Me näemme maisemia, me näemme, että rumia tässä siellä oli tosi paljon niitä teollisuusotoksia, että kaupunkit olivat myös vähän semmoisia likeisiä, mutta ei ollut niin iso aksenttia. Ja en usko, että jokainen katsoja tätä edes huomasi tässä elokuvassa. Joo. Elokuva oli juuri enemmän tästä kemiasta. Nainen versus mies, suomalainen versus venäläinen. Myös tämä nainen oli niin kuin lesbo aluksi, mutta lopuksi me emme ole enää edes varmoja. Eli täällä koko ajan jotain versus jotain, tiedätkö? Joo. Ja tämä oli ihan eri fokus, oli ihan eri asioilla. Oli joo. Mä tykkäsin myös niistä maisemakuvauksista, mitä tässä oli. Että joo, niitä oli vähän, varmaan siis paljon vähemmän just kuin kirjassa, mutta siellä oli pieniä, siellä kuvattiin siis tosi paljon liikkuvasta junasta tässä elokuvassa, ihan oikeasta liikkuvasta junasta ja oikeita maisemia. Ja sitten kun me tehtiin niitä pysähdyksiä joihinkin paikkoihin, niin ne oli heti semmoisia, niin kuin itsellä tuli semmoinen vaaran tuntu, että semmoisia slummimaisia paikkoja. Mm-hmm. Mutta sitten taas tavallaan kuvastettiin siellä, kun näytettiin esimerkiksi yhdellä slummialueella, ne tyypit menee kattoon, että mitä meteliä kuuluu jostain, niin siihen olikin ihan mukavia ihmisiä, ystävällisiä ja niin edespäin. Mutta sitten taas tavallaan, koska siinä on kuvastettu sitä, että venäläinen on paha, mutta sitten venäläinen kuitenkin oli niin kuin sittenkin hyvä siellä, niin kuin teki jonkun hyvän asian. Ja sitten toinen pikku ehkä spoileri täytyy sanoa tässä kohtaa, että ei tämä nyt hirveästi spoilaa, mutta vähän sen niin kertoo taas tästä semmoista, niin kuin, minkälainen oletus ihmisillä on, niin sinne samaan junaan hyppää toinen suomalainen. Ja oletushan on heti, että no niin kato, me saatiin mukaan yksi suomalainen, että nyt on kaikki hyvin, että meillä on pikkasen turvaa, niin ei pirulauta, tämä kaverihan pöllii se Lauran kamera. Et siinä taas annettiin semmoinen, että itsekin koin sillä, että niin kuin, kato, toi on varmaan ihan hyvä tyyppi, soittelee kitaraa siellä ja lepposa äijä. Sitten yhtäkkiä niin kuin, tyyppi häviää ja kamera lähti mukaan, kun tämä Laurahan on siis kuvannut omalle pikku filmikameralleen sitä matkaa, eli halusi dokumentoida tämän koko reissunsa. Kaikki on mahdollista, että tämä elokuva hyvin kuvasti sen, että mitä tahansa voi tapahtua. Juuri näin, että keskellä tuntematonta kaupunkia voi ilmestyä auto, joka voi viedä sut johonkin. Joo. Tai sitten koko kaupunki on suljettu, koska on vielä huono keli, se Murmanskista puhun, mutta kuitenkin se tyttö pääsi näkemään niitä petroglyfejä. Tämä on juuri mun mielestäni, tämä on oikeasti todellinen Venäjä. Se on niin outo maa, että siellä voi tapahtua oikeasti mitä vaan. Niin kuin Suomessa, mä voin heti ajatella,
että okei, jos tie on suljettu, ei ole keinoja ohittaa laki tai sääntö. Mutta Venäjällä juuri niin kuin ihme asiat tapahtuvat kyllä, ja tämä elokuva on ehkä myös siitä. On, ja siis sitten jo ihme asiasta puheen ollen vielä tämä Jura-hahmo, että kun se on semmoinen nuori kaveri, joka on lähdössä Murmanskiin töihin kaivokselle, kun pakko saada rahaa, niin sitten yhtäkkiä kun juna on pysähtynyt, niin äijä tulee sinne jonkun auton kanssa. Niin kuin sille Lauralle, että ei lähde mukaan, että käydään tällä, että kun siinä on välipysäkki tietenkin, että juna ei heti lähde, niin kaveri oli löytänyt siitä sitten auton jostain. Meillä ei koskaan selvinnyt sitä. Se Laurakin kysyi, että mistä sä auton sait? I have connections. Mikä mies tämä oikeasti on, että se aina kaikki järjestyy. Yhtäkkiä se oli vaan niin kuin pieni puhelinsoittotyylillä, niin kaikki asiat järjestyy. No se on tyypillinen. Joku mafia-äijä, kauheat connectionit sillä. No kuitenkin siis hauska juttu sillä tavalla, että tästä itsellä jäi siis erittäin positiivinen fiilis tästä elokuvasta, mikä taas varmaan oli vähän erilainen kuin tuossa kirjassa sitten. Siis kirjasta jäi ultrapositiivinen ajatus. Ai okei, okay, siis kirja on ihan upea, mä voin oikeasti suositella kaikille. Jos teitä kiinnostaa, jos joku on lukenut Kerouakin tämä On the Road, tämä on no, melkein sama, mutta juuri asiat tapahtuvat Venäjällä. Ihan upea kirja, ihan niin kuin 11/10, jos mä mutta siis kirjasta. Niin, joo, ei, mä lähinnä siis ajattelin sitä, että positiivinen niin kuin, kokemus sitä venäläisestä hahmosta, mikä tässä no on. Joo, siis tässä kirjassa se juuri venäläinen hahmo oli ihan niin kuin idiootti, hullu, psykopaatti, mutta samalla joka yritti vähän olla niin kuin isä tälle. Niin, se oli eli aivan. Se on ihan eri kemia, eri suhde täällä heillä. Joo. Eli joo, se on vähän erilainen, mutta kokonaisuudessa, siis pitää mainita, että täällä he puhuvat tosi paljon venäjää, vaikka tämä on suomalainen elokuva ja Suomi, nainen on päähahmona, sun piti lukea niitä tekstityksiä kuitenkin. Joo, kyllä. Mun mielestä tosi hyvä kokemus, erittäin hyvä elokuva. Varmasti jo haluan kanssa lukea jossain kohtaa ton kirjan, että nyt mä oon saanut mielikuvat elokuvan kautta. Varmasti kun mä alan lukea, niin mä näen mielessäni justiinsa tämän Sadie Harlan hahmoa ja tämän Juran hahmoa ja tämmöisiä, niin kuinka ne lähtee sitten ehkä muovautumaan ulospäin niistä, että kuinka erilainen toi on. No, saas nähdä, täytyy lukea. Mutta mitä pisteitä sä annat Inka tuolle elokuvalle, ja sä voit samalla itse asiassa pisteettää jopa ton kirjankin. Siis mä olen jo pistänyt, mä sanon 11/10 kirjalle, se on oikeasti tosi hyvä kirja. Ja mä suosittelen siitä. Ja mun mielestäni tämä on, miksi se on voitanut suomalaisen palkinnon, juuri sen takia, että tällä ainakin mulle ulkomaalaiselle, se näkyy niin paljon tätä suomalaisuutta. Vaikka täällä puhutaan, melkein koko kirja on Venäjästä, mutta se paljastaa rivien välissä tosi paljon suomalaisuudesta. Joo, ja mun mielestäni se oli upea tapa kertoa siitä, ainakin minulle ulkomaalaiselle. Hyvä, hieno kuulla. Mutta niin kuin elokuva, okei, taas mä sanon, mulle oli tosi vaikea omaksua joten asioita elokuvasta, koska ne olivat ristiriitaisia tämän kirjan kanssa. Ja minulla oli vähän vaikea niin kuin siirtää tätä edellistä tietoa pois mun aivoista omaksua uutta tietoa ja uusia niin kuin käännöksiä tarinassa ja semmoista. Ei, sen takia, mä annan 9/10, mutta tosi hyvä elokuva, tosi hyvä kokemus. Ainoa niin kuin semmoinen varoitus, että joo, melkein koko elokuva he puhuivat venäjä, koska se suomalainen näyttelijä puhui venäjä. Joo. Ja jos te vihaatte vähän semmoisia elokuvia, että siellä ei ole enku ääniraita ja joku muu maan ääniraita, voi vähän ärsyttää, mutta en usko, että se on tämän kanavan katsojien ongelma mun mielestäni. Kaikki ovat tottuneet. Niin, varmasti jo. Joo, mä oon samalla linjalla. Mä mietin pitkään, että löydänkö mä tästä hirveämmin virheitä tästä elokuvasta, että läiskäsenkö mä tälle suoraan 10, koska tää oli mun mielestä erittäin lähellä täydellistä elokuvaa, eli täydellistä onnistumista. Mutta kyllä mä annan tälle 9 kanssa, että ehkä tässä olisi vähän voinut jo enemmän vielä sitä maailmaa kuvastaa. Just sitä ympäröivää maailmaa, että me oltiin tosi tiiviissä hytissä paljolti ja sitten nähtiin maisemia ikkunan kautta. Mutta tavallaan mä ymmärrän, se oli varmasti elokuvan tekijöiden tarkoituskin, että kuvastaa, että me ollaan siellä junassa ja se koko juttu on se matka. Mutta erittäin hyvä 9/10, ja yksi semmoinen pikku jännä seikka myös muistui tässä mieleen tästä elokuvasta, että tässähän ei ole musiikkiakaan lainkaan.
tai no me kuullaan musiikkia, kun ollaan jossain autossa tai radiosta, mutta tässä ei varsinaista sellaista tunnelmamusiikkia, mitä yleisesti ymmärretään elokuvan musiikkina, että tämä on ihan autenttista mukana oloa, että ihan autenttinen junamatka oikeastikin, eli kannattaa katsoa, ja kannattaa siis katsoa tämä tuolta Rakuuttenista esimerkiksi, on suoratoistettavissa sieltä, en tiedä muuten, onko tästä fyysistä kopioa, jos joku tietää, niin ilmoittakaa ihmeessä, löytyykö fyysisenä jostain, tämä on kyllä melkein semmoinen, että hyllykamaa, haluan tähän nähdä uudemman kerran joskus. Tykkäsin tästä sen verran paljon kuitenkin, että koin, että täällä on myös uusinta katseluarvoa. Varmasti ja varmasti me huomaamme jotain uutta tässä, koska täällä myös, mä uskon, että täällä on myös paljon semmoista metaforaa, mitä me emme vielä huomanneet ensimmäisellä kerralla. Joo, hyvin ja todennäköistä. Ihan varmasti, mä olen ihan varma siitä. Ja mitä haluan lisätä tähän on se, että aika useasti, kun mä puhun jostain suomalaisista elokuvista suomalaisille, he ovat heti tosi kriittisiä, heti tosi negatiivisia, että aina samat näytelijät, aina samat joten. Joo, tämä on tämä perinteinen. Joo, että tämmöinen juuri perinteinen ajatus, mutta tämä on ihan erilainen. Tämä on ihan erilainen kokemus, eli alkaa ajattelemaan, että tulee seuraava vaaris tai seuraava luokkakokous tai joku semmoinen. Ei mitään samaa luokkaa. Joo, tässä ei ole siis Laura Malmivaaraa, tässä ei ole Samuli Edelmannia esimerkiksi. Voitte varauksetta katsoa. Ja en siis todellakaan ihmettele sitä, että tämä elokuva on siis voittanut 19 palkintoa maailmalla muutenkin, että jopa elokuva on erittäin palkittu ja onnistunut ja samoin on kirja, eli hei, on tässä pakko olla jotain hyvää, joten katsokaa ihmiset, vaikka teillä olisi tosiaan niitä ennakkoajatuksia suomalaisia elokuvia kohtaan, kuten mulla aikoinaan oli. On päässyt onneksi niistä pääsääntöisesti eroon, vielä on Inasen ehkä vähän semmoista, että ei vitsi, suomalainen vittiikö kattoo, no annetaan mahdollisuus. Nyt annoin mahdollisuuden, toimi, tykkäsin paljon, katson joskus uudestaan aivan varmasti. Mut hei, niin nyt tästä tulee seuraava kysymys, että kuinka te olette kiinnostuneet kuunnella lisää tämmöisistä jostain suomalaisista elokuvista, koska mun mielestäni tää on vähän erikoinen sisältö täällä juuri mun takia, koska mä näen kaikki vähän oman kulttuurisen prisman niin kuin kautta. Joo. Ja olisiko tästä kiinnostusta kuunnella lisää ja olisi kiva tietää teidän mielipidettä. Kyllä, kommenttia alle ja tässä kohtaa muistutan myös siitä, että ottakaa ihmeessä kanava seurantaan, jos tykkäätte matskusta ja peukaloa ylöspäin. Ja se kommentointi on aina suotavaa, on se sitten vastausta näihin meidän kysymyksiin, mitä tässä on esitelty, taikka sitten ihan muuten vaan heitätte läppää sinne kommenttikenttään. Kaikki on hei sallittua. Tykittäkää tekstiä ja me palataan toivottavasti Inkan kanssa vielä näiden suomalaisten elokuvien pariin jatkossakin. Katsotaan, minkämoinen sarja me tästä saadaan aikaiseksi. Mikä tämän sarjan nimi sitten voisi edes olla? Hei, kertokaa myös, onko se Inkan suomalaiset elokuvat liian typerä nimi? Että jos joku keksi jotain hienoa myös, mä pyydän teidän nimiä. Joo, mikä tämän sarjan nimi on? Kertokaa se meille, ennen kuin me keksitään niitä. Okei, palataan hei uusien videoiden parissa taas muutaman päivän päästä. Kiitos, moi moi! Heippa!